SSAB's coke production team managed to prevent a serious unexpected elevator stoppage at the dry quenching unit. Thanks to Drive Remote Service, ABB had noticed a potential problem with the drive and notified SSAB before a breakdown occurred. Raahe is a small town on the west coast of Finland, home for one of the Swedish steel manufacturer SSAB's steel mills. The journey of steel production starts here, in Koksaamo, which is the only coke production site in Finland. Olen Timo Vierimaa ja toimin SSAB:lla Koksaamon tuotantopäällikkönä. Me tuotamme täällä Koksaamossa masuneille pelkistysaineita. Samoin me tuotamme koksikaasua ja Raahen Koksaamon erikoisuudena on kuivasavuuslaitos, jonka yhteydessä voimme ja tuotamme höyryä tuonne voimalaitoksen tarpeisiin, josta sitten muodostaa myöhemmin sähköä. SSAB and ABB have had a close cooperation in Raahe for decades. In the coking plant, ABB has been supporting the maintenance of its biggest drives, the ACS 800 multi-drives. One of the applications where these ABB drives are installed is in the dry quenching step. Here it's critical that the drives stay operational. Olen Aki Heikkilä, työskentelen sähkökunnossapidon työjohtajana. Koksaamon kuivasammutuslaitoksen noston taajuusmuuttajat on erittäin kriittisiä tuotannon kannalta. Eli tulee paljon ongelmia, jos niihin tulee häiriöitä. Jos kuivasammutuslaitoksen noston taajuusmuuttaja menee rikki, niin siinä tapauksessa se saattaa se kuuma kuupa jäädä siihen nostojohteille sinne välille. Ja siellä on yli 1000 asteista koksia, niin sille kuupalle ei käy hyvin, jos ei sitä saa siitä liikkumaan. Sen takia se on niin kriittinen. To ensure smooth and safe operation of the dry quenching process, SSAB decided to work with ABB on a remote support service for the drives. This service provides drive performance data stored and monitored remotely, fault notifications sent immediately by email, ABB's expert support by phone to solve issues with a short response time. At the end of the day, SSAB's decision to use remote support was very wise. Thanks to it, the SSAB team managed to prevent a serious unexpected elevator stoppage at the dry quenching unit. ABB had noticed a potential problem with a drive and notified SSAB before a breakdown occurred. Olen Jaakko Myllylä ja toimin ABB:n Pohjois-Suomen taajuusmuuttajapalvelujen yksikön vetäjänä. Etävalvontapalvelun alkujaksolla havaitsimme, että eräs sopimuksen piirissä oleva taajuusmuuttaja hälytti toistuvasti virran epätasapainoa. Kokemusperäisesti tiedämme, että kyseisen kaltaisista häiriöilmoituksista seuraa myöhemmässä vaiheessa tehokomponenttivaurio, joka pysäyttää taajuusmuuttajan. Meillä on ABB:n kanssa tämmöinen kunnossapitosopimus tai huolenpitosopimus, niin että ABB on vastannut meille silloin, kun meillä on ollut kriittisiä ja kiireellisiä ongelmia näiden laitteiden kanssa, niin me on saatu sieltä ABB:ltä lyhyellä vastaajalla hyvä palvelu. Siitä on kovin tyytyväinen tällä hetkellä.